nyt kun tämä on niin monesti, on tullut niin monta semmoista setbackia tavallaan tämän yhden loukkaantumisen sisällä, niin tässä on kyllä mennyt sillä lailla ihan uusiin sfääreihin ja joutunut kaivaamaan vähän syvemmältä tavallaan niin kuin tämän homman kanssa. Tervetuloa Ajatukset sanoiksi -podcastiin. Mua kiehtoo kuulla, miten me ihmiset menemme vaikeiden aikojen läpi, jopa sellaisen kärsimyksen, joka tuntuu läpipääsemättömältä. Kutsun sutkin kuulemaan, mitä vieraani ovat oppineet ja mitä he ovat oivaltaneet näinä haastavina aikoina. Mä uskon, että äärimmäisen vaikeidenkin asioiden kohtaaminen voi synnyttää oivalluksia, joista voi kasvaa syvää viisautta elämää kohtaan. Jos puhuminen ei natsaa, niin kuuntelu voi jeesaa. Moi! Tervetuloa kuuntelemaan Ajatukset sanoiksi -podcastin toista jaksoa. Ja tänään meillä on vieraana jääkiekkojoukkueen Helsingin IFK:n puolustaja Kasper Kotkansalo. Tässä jaksossa me tullaan puhumaan Kasperin viimeisistä vuosista, jotka ovat olleet loukkaantumisten sävyttämiä. Kasper on nimittäin joutunut käymään 3 eri nivuskautta alavatsaleikkauksen läpi, ja jokaisen leikkauksen jälkeen hän on täytynyt kuntouttaa itsensä takaisin pelikuntoon. Miten ammattilaisurheilijana ottaa vastaan tällaiset toistuvat takapakit? Miten loukkaantumiset vaikuttaa ammattilaisurheilijan elämään? Miten Kasper on navigoinut näiden vaikeuksien läpi, ja mitä ajatuksia Kasulla on noussut näiden leikkauksien keskellä? Me tullaan puhumaan kaikista noista aiheista tänään Kasper Kotkansalon kanssa, ja saat lämpimästi tervetullut mukaan kuuntelemaan. Kuuluu. Kuuluu. Kuuluu helvetin hyvin. Nyt tää kuuluu. Ja Kalle raaputtaa tuo. Joo. Kunhan se kissa ei tuu. Sen presence tunnetaan tässä kyllä kohta, no, se on tyski. Salami paska haisee. Tervetuloa Ajatukset sanoiksi. Tervetuloa Ajatukset sanoiksi -podcastiin. Tämä on nyt toinen jakso. Ja tämä on ekaa kertaa, kun me ollaan nyt kotistudiolla. Kotistudio. Tämä on sama aikaan me naureskeltiin, koska tätä on käytetty kissan tällaisen kakkaamispottahuoneena. Niin, kyllä joka talous pitää sellainen huone olla, missä kissa saa rahaspaskoa. Mutta tämä on iso juttu, koska tämä on ihan sikahiona, että sä oot tässä nyt tässä niinku, täällä juttelemassa. Kyllä. Oikeasti. Itse asiassa tämä hommahan on silleen, että käydä nyt tähän huoneella, käydä, oot sä ääni eristänytkin tämän? Joo. No kyllä tämä varmaan. Siis täällä on kaikunut ihan sikapaljon ja tää varmaan kaikuu ihan vähän vieläkin. Joo. Mutta ainoa vielä, että tuohon kattoon pitäisi jotain saada. Muuten tää on ihan ääni. Ei kaiju niin paljon. Joo. Ja sitten mä mietin, että tyypit luulee, että mä varmaan ostanut jotkut Joe Rogan -tapaiset verhot, mutta nää on mun makuuhuoneesta. Joo, siis ihan. Mutta nää on kyllä, nää on nätit verhot. Pro Roganista mallia vaan. Mutta miten me ollaan päästy tähän tilanteeseen, niin Kassu on Kasper varmaan pitäisi esitellä sut, kuka meidän vieras on. Kaikki tietää. Tänään vieraana meillä on Kasper Kotkansalo. Ja Kassu on HIFK:n pelaa liigassa lätkää. Miten mä nyt sanon tämän? Kassu on jääkiekon pelaaja Helsingin IFK:ssa. Kassu on pelannut yliopistolätkää Boston Universityssä ja pelannut junnulätkää siellä myös. Me ollaan itse asiassa nyt tässä vihdoinkin. Tässä. Kyllä. Me ollaan 2 vuotta oltu sille, että mitä tapahtuu, jos me laitetaan meidän naamaa eteen mikit. Nyt tässä oikeasti on ne mikit, Kassu. Se on totta. Niin katsotaan, jäädytäänkö me ihan totaalisesti. Ei, mutta onneksi olkoon, että ainakin studiosta ei jää kiinni. Että ei jää niin. Että niinku ulkoiset asiat on hyviä. Että enää kun ne taidot saisi kasaan. Niin. Luotetaan siihen, että osaat miksaat tuon sitten hyväksi. Mä anton. Niin, mä laitan ihan varmuuden vuoksi vähän kovemmalle näin, että ehkä kuuluu. Kasperilla on ollut nivunen kipeänä nyt 2 vuotta suunnilleen. Tai selitä, sulla on ollut nyt on vammoja. No vammoja on totta kai ollut, niitä tulee aina, mutta siis nyt on ehkä semmoinen ensimmäinen aito vastoinkäyminen, tai siis semmoinen, niin kuin, mihin tavallaan niin kuin koko ajan etsii, tai siis sanotaan, että aika sillä syvissä vesissä käynyt tavallaan, että on epätoivoisesti yrittänyt löytää ratkaisua, eli nivunen kautta alavatsaa leikattu 3 kertaa. Kolme. Joo, tai siis siinä 3 eri kertaa. Eka oli semmoinen tosi pieni ja sitten 2 vähän isompaa. Mutta tavallaan se siinä tekeekin, että se on 3 erillistä kertaa, vähän niin kuin kaikkien piti toimia. Niin sitten siinä on sitä kautta tässä on niin kuin, mun mielestä se on helppoa, kun sä loukkaannut sitten ok 4 kuukautta. Sitten se on vähän se, että sä hyväksyt 4 kuukautta sitten, sit se tuttaa kasvaa. Joo. Mutta nyt on niin kuin ekaa kertaa ollut sillain,
yleensä on paljon lyhyt, 4 kuukautta on helvetin pitkä aika. Mutta tavallaan nyt kun tämä on niin monesti, on tullut niin monta semmoista setbackia tavallaan tämän yhden loukkaantumisen sisällä, niin tässä on kyllä mennyt sillä lailla ihan uusiin sfääreihin ja joutunut kaivaa vähän syvemmältä tavallaan niin kuin tämän homman kanssa. Mutta siis mitä siinä kävi, niin toi silloin eka kausi HIFKissä, niin joskus tammikuussa. Milloin tämä oli, monta vuotta sitten? Melkein kaksi. Siis vähän reilu puolitoista vuotta. Niin silloin sitten rupesi vaan varmaan helmikuussa rupesi sitten tuntua. Ja sitten se äityi aika nopeasti sillain aika pahaksi ja sitten pelasin aika pitkään kivulla ja näin. Ja sitten sit kesä yritin kuntouttaa, sitten tuli kauden alkuun ja sitten taas niinku vähän tai aika tosi kovilla kivulla siinä joutui pelaaja. Sitten tehtiin iso leikkaus, tai iso ei iso, mutta siis vähän isompi leikkaus. Isompi. Ja sitten se ei oikein toiminut, yritin vähän tulla playoffeihin takaisin, kautta sitten vielä kesällä kuntouttaa, ja sitten nyt meni uuteen. Olisiko ollut toukokuussa jossain kohtaa. Niin mutta nyt kaikki näyttää hyvältä, on auttanut luistelua, ja sillä tavalla niin tuntuu, että on ainakin tämän, siitä on nyt vuosi, kun mä oon pelannut melkein viimeisen peli. Ei sitten ole niin pitkä, 10 kuukautta jotain. Okay. Jos tässä nyt parin kuukauden päästä voisi päästä, että semmoinen vuoden breikki voi tulla peleistä, niin se olisi tavoite, mutta nyt oikeasti näyttää ihan hyvältä ja on sillain todella optimistinen kyllä asian suhteen, että tästä hyvä vielä tulee. Joo, mulla oli tämä viimeisen asia, mitä sanoit, että sä olet just jäällä. Ja mä olin just lounasta sun kanssa ja sanoit, että sä olet jäällä. Niin miltä se tuntui päästä vihdoinkin jäälle pitkästä aikaa? Siinä vetää tosi usein sitä kuntoutusta siellä kuntoutushuoneessa ja katsoo, kun muut tyypit vetää siellä jäällä. Joo. Niin miltä se tuntui vihdoinkin itse päästä jäällä liukumaan? Niin siis, no se siinä on, että kun mä kävin silloin playoffia aikaa, kävin jäällä ja näin. Ja se oli aika lailla samaa, mitä mä nyt tein. Niin tavallaan siitä ehkä jäi vähän sellainen niin kuin paskat fiilikset silloin, kun se ei sitten johtanut mihinkään viimeksi, kun mä olin siellä. Niin nyt mulla ei ole, mä en ole mitenkään niin intopiukeena sillä lailla, että come on, niin kuin, että upea. Siis tosi hienoa, että mä oon päässyt tähän asti. Musta tuntuu, että mä oon nyt valmiimpi ole jäällä kuin silloin playoffia aikaa tavallaan. Että nyt mulla on semmoinen, että pari kuukautta, kun tekee progressiivisesti asioita, niin mä veikkaan, että siitä voi tullakin jotain niin kuin tulosta. Mutta siis, onhan se, sit mitä ihan puhtaasti vaan niinku liukuminen ja se viima kasvoilla ja tiedätkö, kiekon tunteminen ja pari lättyä siinä kavereiden kanssa ja meillä on noita muita loukkiaajia oli kans tossa jäällä, niin kyllä se, onhan se siis ihan supernättiä. Sitä kaipaa, mutta aika niinku, aika maltilla otan nyt kaikki. On sen verran tullut niitä niinku setbackkejä ja semmoista, mutta ihan yritän vaan pitää semmoista steadyä. Pitää semmoinen hyvä momentumi tuossa tekemisessä ja nimenomaan tekemisessä. Joo, siis sanoit tuossa, että siellä on muut noita loukkeajia jäällä, niin kuinka isoksi tueksi sä koet, että ne on siellä messissä siellä jäällä, ne kuntouttaa omaa juttua, mutta että saatte yhdessä niin kuin vähän kuntouttaa itteenä, ettei tarvitse olla yksi? No siis totta kai on kyllä hyvä. Että kyllä se varmaan semmoinen, että no mä oon nyt ollut niin pitkään, että kaikki on niin kuin lähtenyt pois. Silloin parikin kerännyt käymään niin kuin pari otteeseen. Joo, siis et sä tullut mennyt ees taas. Mä oon vaan pysynyt staattisena petankiryhmän pitäjänä. Mutta kyllähän niissä nyt tukea saa, mutta kyllä se niin kuin on se väkisin. Oot sä yksin niin kuin kuitenkin sen vamman kanssa. Että ei sit mihinkään, niin kuin, ei sit mihinkään pääse. Niin isot avut on saanut kyllä semmoiset niin vanhat pelaajat, jotka kertoo omista tarinoista, varsinkin nivusvaivojen kanssa, niin semmoiset antaa uskoa. Tai sillä on niin muut sen ehkä sen tavallaan polun käyneet, tai samoin leikkauksia tehnyt, ja sitten miten niillä on kuntoutunut. Niistä tulee aika, niistä mä huomaan, että saa lohtua. Totta kai se on niin kivempi tehdä jonkunkaan, mutta todellisuudessa, niin kuin, no mä en ole pari kertaa jää, mutta siis muuten 10 kuukautta ihan vaan niin kuin, hiissannut siellä punttiin niin kuin itsekseen tai kuntouttanut. Ja sitten nyt tietysti fyssarin kanssa. Mutta siinä ei ole mitään ongelmaa, mutta mitä ongelmaa kuntouttaa ei siis siinä ei se niin kuin pienintäkään siis yhtään liikettä sarjaa, mitä on jättänyt välistä tai mitään. Ei ole mitään vaikeuksia motivoida itseensä. Se on enemmänkin se ollut niin kuin ihan hiton nättiä, kun pystyy tekemään. Sen huomaa, että enemmän siinä on se, että just leikkausten jälkeen, mua ei ollut leikattu ennen tätä näin. Ne. Ja just sillä leikkausten jälkeen niin kuin on ne
hetki, kun ei oikeasti voi tehdä mitään, niin kyllä sitä sitten taas niinku arvostaa nyt, kun saa niinku vihdoin saanut tehdä vähän tehotreeneitä, että se on semmoista niinku kovaa, niin kyllä sä voit ihmisen niin paljon paremmin, kun sä pääset treenaamaan. Mm. Että ihan ei tarvitse puhua pelistä tai mistä, että kunhan vaan pääsee niinku liikkumaan ja tekemään, niin se on ollut siis se, se on tosi nätti. Et siksi mun mielestä kuntoutus se ei ollut vaikein. Vaikeinta on ollut sitten se niinku pelien kattominen ja sitten oikeastaan kaikki, niinku, siinähän se tulee sitten pahin, kun sä oot miettissä, että mites mun ura ja mites, mites seuraava diili ja mitä kun muut menee ohi ja tuuks mun enää ikinä pelaamaan, tuleeko mun ole pelipaikkaa ja kaikki tämmöiset tavallaan niinku tulevaisuuden jutut tai murheet. Sitten kun sitten ei ole takuita, kun se ei ollut mulla just se, että se on niinku 3 kuukautta ja sitten, vaan että se on niinku ollut kuukausi sitten. 3 ja sitten 4 ja sitten ne on vaan niinku venynyt ne ajat tavallaan. Sitten uusi leikkaus. Niin, uusi leikkaus ja tällainen. Niin, sitten niin, en nyt muista mitä kaikkea se on. Joo, kun sä sanoit hyvin, että tuohan on sun työ. Joo. Tuohan on sun työ. Joo. Tuohan on sun elanto. Sä oot elannut tosta. Että ei... En mä kyllä noin sanonut. Ei, mutta... Okei, mutta siis se sanoo... Hyvin sanottu. Mutta tämähän on sun työ. Tämähän on sun työ. Niin, I know what you mean, man. Siinä on tosi iso ero, esim. Kun pelattiin yliopistolätkää, niin siinä vaiheessa se oli, no sulla se oli tosi tavoitteellista, mutta siinä vaiheessa sä et saanut palkkaa siitä vielä. Ainakaan näin virallisesti sä et saanut mitään kultakelloa. Kyllä ne maksoi ihan helvetistä niin. Peräältä, joo. Mut joo. Niin millaista se on niin kuin silleen elää siinä vähän sellaisessa epävarmuudessa nyt leikkauksen aikana, kun tämä on kumminkin sun työstä on kyse. Joo. Niin, miltä se, niin kuin, se epävarmuus, onko se sellaista? No on, siis totta kai. Siis sillä, niin kuin, just sehän on, no pahin pelko on se, että ei pääse niin kuin ulos mittaa omaa potentiaaliaan lätkän kanssa. Se, olisi, niin kuin, se on suurempi kuin mikään niistä. Et nyt on tavallaan niin kuin, kunnianhimo sillä on laskenut niin kuin väliaikaisesti tai sillä että nyt kunhan vaan saisi pelata, on niin kuin enemmänkin se tavoite nyt. Sitten kun mä hyppään askiin, niin sit totta kai siis sit yritetään päästä maajoukkueeseen ja niin kuin, tiedätkö, olla niin hyvä kuin pystyy. Mutta enemmän se on ehkä se suurin pelko, että ei pysty, että jos niin kuin, tämä mun kaikista rakkaan harrastus ja ammatti, jos mä en siinä pysty ulosmittaa itseäni, niin se on se kaikista pelottava juttu. Joo. Ylivoimaisesti kaikista pelottava juttu. Niin, että sä et niinku saa itsestäsi koskaan nähdä sitä täyttä potentiaalia. Niin, että tavallaan, että jos, siis no nyt, jos oikeasti, jos vaikka ura loppuisi tähän, tai sitten jostain muusta syystä, tai mitä tahansa, niin kyllä mulla olisi niin paljon hampaankoloista, kyllä mä tiedän, että sitten niinku erottomasti jatkaisin lätkän parissa. Joo. Että se on varmasti se niinku pelottavi juttu. Mm. Ja onko tällaiset niinku ajatukset ja aiheet, niin milloin oli eka kerta, kun nämä alkoi nousta ilmoille? No se kun mä pelasin niin pitkään sen niin kuin, tavallaan niiden kipujen kanssa, tai sillä lailla just, että se, mä pelasin pitkään tosi sillä lailla, että ei niin kuin, pystynyt spurttaa tai mitään. Tavallaan. Ai niin kuin jäällä pelasit ihan semmoisessa kunnossa? Joo, ei siis ei mitään. Kaikki kamppailut, kaikki laukaukset ja kaikki. Siis, kyllä se, sitä se on sitten. Niin kuin. Mut kun se on eri homma, kun tavallaan sit, jos noit tulee tosi usein aina... kauden aikaan tulee joku tälli tai jotain, niin sitten et sä oikein ikinä täydessä kunnossa. Mutta sitten toi niinku nivune on siitä ollut eri kuin mikään mun muista tuommoisista vaivoista, että se ei ole sitten niinku, se on kertautunut huonommaksi tavallaan, kun sitten välillä kun sä jotain niinku vähän lämmität ja teet ja näin, niin sitten se, niinku, se ehkä vetreytyy kautta paranee tai se ainakin häipyy, niin toista ei missään olisi häipynyt toi kipu tavallaan. Tuo jännä, että, niinku, että sä oot kumminkin pelannut sen nivuskivun kanssa semmoisissa kivuissa, että sä et ole oikeasti pystynyt niinku spurtata oikein. Joo, mutta kyllä nyt on niinku kaiken muillakin. Et ei se, eihän mä niinku ajatellut, että se oli missään vaiheessa niin paha. Mutta siis mikä se on kysymys on, että milloin, milloin nämä tällaiset epävarmuudet on No semmoiset tulee varmaan sitten, kun tuli niinku niitä setbackeja. Eikä mä pelasin pitkään sen kanssa, että mulla on niinku aika pitkä historia. Sitten kun se ei lähtenyt kuntoutumaan oikein, sitten sain kuitenkin niin takaisin taas pelikuntoon, sitten oli niinku taas pari hyvää. Se oli aina niinku hyvä alkuviikosta, mutta sitten jos veti back-to-back-peli, niin sit se ei ikinä oikein palautunut. Sitten se back-to-back-peli oli se, missä oli tosi huono. Niin
Siinä mielessä oli vähän epätoivoa, mutta sitten kun se, varsinkin nyt, tää, niinku, nyt tänä kesänä, kun mietin sen tokaleikkauksen jälkeen, että hitto, että tämähän ei ole, niinku, tää ei ole nyt kunnossa. Mm. Sen tajuminen just, että tuleeko se nyt ikinä kuntoon. Ja sitten sit kun tehtiin, niin sitten päädyttiin sen kolmanteen leikkaukseen, niin siitä sitten taas tuli semmoinen, että no niin, että nyt on taas uusi päämäärä, uusi. Ja. 4, 5, 6 kuukautta, tietysti sillä lailla. Ja nyt me ollaan siinä aika hyvin siinä aikataulussa. Ja että siinä mielessä on sitten helpompi taas suhtautua siihen projektiin, kun sitten taas sillä lailla, että saat sen projektin päädyssä, ei tunnu oikealta, niin sitten rupeaa, että silloin oikeastaan, niinku, että mulla varmaan tuli ne pahimmat semmoiset, että mitä helvettiä tässä tapahtuu. Mm. Mutta ei mitään sen kummempaa toisaalta. Että. Tuo kuulosti siltä, että sä oot noiden leikkauksien myötä, joka leikkauksen jälkeen oppinut jotain uutta siitä koko prosessista, että ei jotenkin ole liian innoissaan siihen alkuun, että tulee hyvää edistystä ja sitten se kipu tulisi uudelleen. Joo. Mä saan vähän semmoisen kuvan, että saatat nyt silleen, ei nyt varoen, mutta silleen, ehkä vähän päivä kerrallaan ja niin kuin luotat vaan siihen prosessiin ja me hyppään niin kuin liikaa ajatuksia edelle. Joo, ei siis ehkä kans kun sitä nyt on tavallaan kuntouttanut niin pitkään, niin sitten on oppinut ymmärtämään, että ne huonot päivät ja semmoiset niin kuin ne välissä tuntuu huonolta ja näin. Nyt enemmänkin ehkä oppinut sillä kanssa kunnioittaa, että mikä on hyvä nyt, kun tekee kaikki harjoitukset meidän fyssarin Fyssarin kanssa, Teilo Tolosen kanssa, niin sitten pystyy reagoimaan niin huonoihin päiviin. Et se, tavallaan, että jos sulla on joku fyssari antava ohje, että teet tämän niin näinä päivin viikossa, niin sitten ainakin tässä mun vammassa on ollut niin paljon semmoisia, että jonain päivän menee lujaa, ja sitten seuraavan päivän tai jotenkin sitten se on tosi huono päivä, niin sitten niihin pitää pystyä reagoimaan ja sillain muuttamaan sitä. Niin nyt ehkä sillä on oppinut just sillä ymmärtää, että jos mun tuli huono päivä, niin ei se tarkoita, että se on niinku, että se nyt meni vituiksi se koko homma, vaan että se voi siitä tavallaan niinku vetristyä ja sitten seuraava voi olla parempi ja tällainen. Mutta se on tosi paljon, siis se on vaan niinku yksi askel kerrallaan, niinku herranen aika se on, ja ne on niin pitkiä ja puuduttavia tavallaan se on. Ja sitten kun se menee semmoista pörssikäyrää, mikä toivottavasti sitten päätyy sinne ylös, mutta tulee aika paljon, no mulla nyt on mennyt sillain, on mennyt tosi epänormaalisti tai sillä tehnyt. Niin kuin, eihän näy, että näin mene nämä vaivat. Niin kuin, että mulla nyt on käynyt paskaflaksi kautta. Joku syy siihen on tietysti ja sitäkin yritän saada selville. Mutta onhan sulki nyt, mitä sä sanoit, kun sulla oli se lonkkaleikkaus, niin mitä sun fyssari oli sanonut sulle? Se tulee menemään näin ylös, sitten se tulee menemään ihan piruhitos. Aluksi tulee, sä voit varmaan itse sun oman kokemuksen kautta sanoa, että ekoina viikkoina tulee ihan jäätävästi niin kuin progress. Joo. Ja sitten se jatkuu. Sä oot silleen, että mä tulen ihan just takaisin, niin, kunnes sitten tulee joku alamäki, ja sitten tulee sit pientä ylämäkeä, ja sitten se alkaa niin kuin pikkuhiljaa niin kuin hiipua. Se on niin loiva ylämäki kehitystä. Se on tosi loiva. Joo, ei siis se on loiva kyllä, joo. Joo. Sitten mä oon oikeastaan aika lailla siinä nyt, mutta siis sen niin kuin ymmärtänyt myös sen ajan merkityksen just sen, sitä mä meinaan sen momentumin nyt musta tuntuu, niin kun se on se ollut sitä, tämä oikeastaan tämä kolmas kuntoutus, niin on ollut yhtä loivaa ylämäkeä tavallaan. Että sillä pientä, se, ihan pientä kehitystä. Ihan pientä kehitystä, tosi. Ja sit siihen totta kai auttaa se, kun sä träkkäät vähän niin kuin mitä painoja, ja niin kaiken mitä sä teet, niin sit sä huomaat, että se auttaa kans paljon, että sit sä näet, että hei, sähän oot mennyt eteenpäin. Joo. Toinen, että sellainen niin kuin pain scale, sä näytät vaan, että kuinka paljon laitat niin kuin puhelimeen tai johonkin, että miltä tuntuu aamuisin, iltaisin tai tietyn treenin jälkeen, miltä se tuntuu. Joo. Ja varsinkin tuon fyssarin kanssa, kun me päivittäin nähdään, niin sitten siinä pallotellaan sitä koko ajan. Että se on hyvä, että siinä on joku toinen, joka on nähnyt sen kaiken ulkopuolinen, niin sehän pystyy sitten sanoa heti, että tämähän mennyt ihan helvetisti eteenpäin. Joo, tuosta tuli mieleen, että tuollaisen vamman aikana niin tukijoukot on varmaan aika tosi tärkeitä. Ja mistä sult koostuu sun tukijoukot hallilla ja hallin ulkopuolella? No hallilla voisi aloittaa siis sillä ihan koko jengi. Musta tuntuu, että mulla on tosi hyvät suhteet kaikkiin, jopa nyt näihin uusiinkin jätkiin, jotka on tullut. Mm. Ja ei ole nähnyt kuin mut vaan loukkaantuneen. Mutta siis sillä tosi paljon saanut tukea kaikilta kavereilta ihan lätkän sisällä ja ulkopuolella. Se, mikä on ollut hienoa, että valmennukselta tai niin kun keltään siellä ulkopuolisesti ei ole tullut mitään painetta.
Koska jos tässä tulisi painetta tai jotain, niin tämä voisi mennä niin tosi päin persettä. Nyt varsinkin nyt, kun tämä on pitkittynyt, nyt saanut kyllä ihan täyden rauha ja niin autonomian siihen, että miten tehdään ja mikä parhaaksi. Sitten tuntuu, että niin mun moraaleihin ja etenkin työn moraaliin kyllä luotetaan, että mä kyllä teen sitten kaiken. Ja sen takia siinä onkin hyvä, että sitten on se fyssari, että mä en tee liikaa. Niin se on paha. Nyt niinku, sitten totta kai Aara, tyttöystävä, ihan siis valtava, se niinku, varmasti näy sen pahimman, se kantaa, Aara kantaa isoimman. Niinku, shout out Aara. Joo, Aara, niin se tietysti kantaa niinku, ehdottomasti isoimman lastin, koska siis sillain mä näen vanhempia tai kavereita tai ketä tahansa, niin kyllä mä saan aina vedettyä niinku, hyvän shown pystyyn siihen. Niinpä. Tai hallille, niinku, mutta sitten tavallaan, että sit, jos sä näet koko ajan jotain, niin kyllä sitten se, että ehdottomasti Aara on niin nähnyt silloin pahimmat musta, mutta se on ollut suuri tuki, isä, äiti, veli, kaikki kaverit, siis ihan kaikki, se tuntuu, että kaikki niin haluaa kyllä hyvää mun puolesta ja semmoiset pikkukommentit, että hei, jatka samaan malliin tai tsemppiä tai miten sun menee tai mitä tahansa, niin huomaa, että on sillain, että monella tasolla niitä tukijoukkoja. Joo, ja kun te kumminkin asutte Aadan kanssa yhdessä, eikö? Joo, teillä kyllä. Kämppä, niin ei sitä semmoista positiivista iki-iloista roolia voi pitää päällä koko ajan. Ja sitten kun sä tulet kotiin ja lässähdät siihen sohvalle, niin kyllähän siinä niinku just, että saa olla oma itsensä. Ja sitten siinä on joku, joka kuuntelee sua. Joo, mutta ei ehkä siis mulla, jos miettii, että miten mun psyyke tavallaan. Niinku, en mä ole mitään niinku hirveästi alkanut kiukuttelemaan mun mielestä. Niinku, hallilla just ihan härkä koko ajan mun mielestä. Aika steady. Jossain vaiheessa viime kaudella oli vähän heikompi ajanjakso, mutta sillä on niin tosi tavallaan steady, mutta kyllä siinä semmoinen synkkä pilvi seuraa niin on koko ajan sun päällä. Okei. Okay. Silti musta on ehkä, jos miettii niin mentaalisesti, mistä on tuntunut, niin sillä lailla, että ei, niin kuin, ei oikein energiaa tehdä mitään, ja sitten sillä lailla niin vähän koko ajan tuntuu, että se niin sun yksi, siis vaikka mä nyt en ole, niin kuin, siis mä oon paljon muutakin kuin jääkiekkoilla, mutta se on niin, niin iso olennainen osa mua ja miten mä pääsen toteuttaa itseäni niin kuin just urheilemaan, kamppailemaan ja siis sillain niin kuin pelaamaan ja siis ihan vaan se prosessi treenata ja sillain olla jäällä ja kopissa ja kaikkea, niin se tavallaan se on niin iso ja voimakas varmaan niin kuin ihan dopamiinikin puolesta, että aika paljon niin kuin virtaa siitä, niin sitten tavallaan kun saatetaan pois, niin sitten sitä yrittää löytää aika paljon kiksiä jostain muusta ja sillain just niin kuin hyvä nyt, ettei mitään kipulääkkeet ole alkanut vetää tai semmoista, kun sitäkin käy varmasti usein. Joo. Mutta ei ole mitään sen korvaavaa hoitoa otettu tähän, mutta siis sillä niinku huomaa vaan, että on niinku energiat vähissä ja sillä on vähän niinku synkempi ollut. Synkkä pilvi sun yllä. Tuo on aika hyvin kuvailtu. Tai niinku miten, miten sulla meni silloin? No siinä on semmo... Tässä nyt pitää otetaan Erkka tähän näin platformille. Mutta niinku... No, siis siinä on, sä oot koko elämän pelannut jääkiekkoa. Niin, sä oot ihan pienestä asti. Me aloitettiin samaan aikaan samoissa treeneissä silloin Espoolahden jäähallissa siinä peltiluolassa, mikä onkaan. Niin, siis sehän on osa sun olemusta. Kyllä. Tai siis se on niin kuin, et sä oikein tiedä paremmin, kun sä oot aina pelannut vaan lätkä. Niin, sit kun se otetaan sut pois, niin totta kai jotenkin se mieli menee tosi matalaksi. Joo. Ja sitten tulee hyviä päiviä, mutta se on jotenkin semmoinen vähän konstanttiin, tiedätkö? Ainakin. Oh. Miten sulla tollasina aikoina, mitä sä oot kokenut tärkeäksi? Jos sulla on tumma pilvi sun päällä, sulla on niinku tyttöystävä tukijoukkoa siinä. Onko sulla jotain muita, ehkä yllättäviä asioita, mitkä on auttanut sua niinku menemään tämän niinku prosessin läpi? No sen, kun on mennyt vaan. Joo. Et siis sillä niinku, että ei, siis toikin on niinku... Se siis ihan vaan sillä lailla, mä oon luottanut siihen, että jos mä teen asiat niin kuin tunteista huolimatta tai mistä tahansa, se on fakta, että sun pitää niin kuin tehdä, sun pitää tehdä, niin sä teet ne, ja siitä saa tavallaan virtaa. Et sehän on niin kuin, siis sillä lailla, että se nyt pakko puskea se paskan läpi, eihän siinä mitään. Sitä voi yrittää lukea kirjaa tai pelaa bilistä tai katsoa Netflixiä tai niin kuin, tehdä koulua tai mitä tahansa, tai käydä syömässä tai kavereiden kanssa tai jotain näin, mutta ei se huomannut, että ei oikein mitään sillä lailla korvaavaa. Ei sitä haippia kyllä ole saanut mistään niin kuin muusta. Mutta sen kun siis eihän siinä ole muuta kuin, niin kuin dig deep ja sitten perkele mennään vaan. Että... Joo, eli niin kuin semmoisella sisulla tahdolla. Niin ja siis sillä vaan, että ei anna se nyt liikaa valtaa. Nyt on niin kuin
onhan se nyt paskaa, mutta sitten vaan niin kuin antaa se olla ja sitten keskittyy siihen, mitä voi tehdä ja tekee sen niin kuin pieteetillä. Joo. Ja kun se on ei nyt saa antaa sille tunteelle liikaa niin kuin, tavallaan siellä. Tai sitten se on, mutta sitten niin ei ne teot saa ikinä lähteä siitä lipsuun, että miltä susta tuntuu. Ne. Sitä mä meinaan just tolle, että jos mulla nyt tuntuu hyvältä, kun mä oon tuossa ekan vaikka jäänkin kanssa vetänyt, ne. Niin en mä nyt voi, niin kuin, että ei se tunne saa ohjata, kun ne niin kuin, täällä tunne, vaan tämä tunne sitten, niin mikä niin se kropan siis, tunne. Joo. Niin, ja siis sillä lailla, että mikä se tunne enemmänkin ohjaa sitten. Että. Joo, ja kun tuohan on, onko sun työ nytten tällä hetkellä on kuntouttaa sun nivusta? On. Se on niin kuin sun työ tällä hetkellä? Kyllä se on, joo. Kyllä. Se on niin kuin sun kokoaikais työ. Miksi me painetaan tuohon taas? Ei, mutta siis, todellakin. Joo, et, siis, et jos on huono päivä, niin ei sulla ole sellaista vaihtoehtoa, että sä oot vaan silleen, että en mä tee. Koska sehän on niin kuin, no ensinnäkin se ei ole sulle kysymyskään, että sä et tekisi, koska mä tiedän, että sä haluat tehdä tota. Mutta samaan aikaan siinä on myös se työaspekti, että no tää on nyt sun, periaatteessa sun pitää saada toi kuntoon. Joo, niin se todellakin on, pitää. Joo. Hei, mulla tuli tosta mieleen kysymys. Teidän päävalmentaja on Ville Peltonen. Kyllä. Suomalainen ihan legenda, jääkiekon pelaaja. Niin miten Ville on niin kuin, suhtautunut sun loukkaantumiseen ja sanoit, että ei ole tullut painetta ylhäältä päin. Niin haluatko kertoa tuota vähän enemmän, koska toi on tosi tärkeä osa niin kuin kuntoutusta, että sulla ei tule painetta siellä. Siis, joo, ja siis se just on, niin kuin se on iso tuki Villeltä, koko coaching staffilta ja GM:ltä, että toimistonkin päältä ja kaikilta. Mutta sen mä sanon, että Villessä varmaan se, kun se on itse pelannut niin pitkään ja se on loukkaantunut niin monesti, niin se ymmärtää sen pelaajan mindsetin niin kuin ihan täydellisesti. Okay. Sitten just kuullut tavallaan, että mitä voi olla sitten jossain muilla valmentajilla tavallaan, jotka ei ole ehkä pelannut tai jotain, niin sitten voi vaatia semmoisia niin aika absurdeja juttuja tavallaan. Niin musta tuntuu, en mä tiedä voiko noinkaan yleistää, mutta ainakin Villen kanssa on sellainen, että hirveä niin kuin respekti tavallaan kyllä. Silloin ollut mua kohtaa, totta kai mulla sitä kohtaa, mutta onhan Villelläkin ollut niin kuin samantyyppistä vammaa ja tällainen, kyllä se hiffaa sen. Että. Okei, tuo on tosi, miltä se tuntuu susta, että, kun Ville hiffaa, että sulla on nyt loukkaantuminen ja sulla voi mennä vähän huonosti välillä niin kuin pääkopankin silleen, että on ihan perseestä, ei se ole kiva kellekään, niin mihin mun pitää kysyä tuossa, onhan se nyt ihan yö ja päivä sit siitä? Koska mä muistan, kun mulla oli coachi yliopistossa ja mä olin siellä training roomilla koko ajan, mulla itse asiassa tuli fiilis, että mä jäin vähän joukkojen ulkopuolelle. Että kun mä olin siellä training roomilla ja sitten joka päivä sitä saakelin samaa kuntoutusta, kuukausia ja vuosia, niin sitten kun aina tuli koppiin, niin mulla jotenkin tuli, että mä en jotenkin kuulu tähän joukkoon. Se oli mun kokemus silloin. Millainen sun kokemus on ollut tolleen? Sä sanoit, että sun joukkojalaiset on ollut iso tuki sulle, niin sulla on selvästi ollut vähän erilainen. On, ei siis, joo, en mä tiedä siis, kyllähän siis se on fakta, että sä oot ulkopuolella, sä oot yksin sen homman kanssa ja näin, että sitä voi tulla niinku tukea, mutta sä joudut kuitenkin itse kantaa sen. Niinku. Kyllä sun täytyy ottaa vastuu, että ei se ole sun syytä, että sulla on murtunut joku paikka tai mennyt nivuinen, välttämättä voi ollakin sun syytä, mutta oli sun syytä tai ei, niin sun pitää kantaa se vastuu siitä. Se on mun mielestä ihan ykkösjuttu, että sun pitää nyt seistä sen takana, että näin käynyt hyväksyssä ja sitten niin lähteä tekemään asialle jotain. Joo. Mutta siis tuki on ollut kyllä jengikavereilta, niin kuin, on ollut superhyvä. En koe, että olisin ulkopuolelle jengistä tavallaan, mutta nythän ne on Vaasassa, niillä alkaa kohta matsia meihin matsiikasta. Mutta just sillä lailla, että että kyllä sitä niin hyvät tarinat ja hyvät joukkueet mun mielestä pääsee yhteen sillä, että niillä on niitä jäällä, tulee niitä niin kuin yhteisiä. Sä löydät kemian sun jonkun niin kuin ketjukaverin kanssa tai palkkiparin kanssa, että ehkä teette jonkun maalin tai jotain. Siinä on heti niin kuin semmoiset jutut bondaa aika paljon. Voittaminen yhdessä tai häviäminen yhdessä, niin kuin se tosi paljon semmoiset kokemukset niin kuin hitsaa yhteen. Niin sitten aika vaikea sitä televisiovälityksellä on siihen päästä mukaan. Mutta mä oon tosi sosiaalinen, mulla on tosi paljon niin kuin, jo ennen niin kuin HIFK-aikoa niin hyviä ystäviä niin kuin tässä jengissä nyt. Niin sillä lailla, että mä voin olla niin sinut siellä ja sillä lailla on niin paljon hyviä tuttuja, että niistä olisi, niin kuin, tuntuu, että mä oon vaan hyvien ystävien kanssa siellä. Niin kuin, ja sitten sit mä vaihdan niiden kanssa joku päivä 5 minuuttia niin kuin kuulumisia tai jotain.
meillä on niin eri aikataulut, en mä niinku kerkisi sillä hirveästi ole niiden kanssa. Kyllä on ulkopuolella, mutta silti niinku, sitten yrittää käydä lounailla tai jotain semmoista niiden kanssa tai jotain. Että. Joo. Miten onko teillä HIFKin puolesta, ja sähän pelasit Ässissä, eikö? Niin sä pelasit Ässissä ja HIFKissä, oot pelannut liigassa. Joo. Niin miten HIFKissä se nyt, niin tarjotaanko sieltä jotain tukea loukkaantuneille pelaajille? Jotain henkistä tukea, urheilupsykologiaa? Joo, ehdottomasti. Se, mun mielestä niin kun se hatunnosto, mun käsittääkseni aika moni liigaseura on, ainakin jos kysyy, niin saa varmasti tukea. Että. Joo. Se, ja siis sehän on nykyaika ja mun mielestä niin pitää olla. Mä en toki siis just mitä näitä kaikilta coachilta ja työrauhan saanut ja siis sillä, niin se tuki on ihan valtavan tärkeä. Mutta sitten mulla on ollut niin kuin yliopiston kolmannesta vuodesta asti, mulla on semmoinen niin kuin urheilupsykologi tai tämmöinen mentaalivalmentaja, niin sen kanssa jenkeistä, niin sen kanssa ollaan soiteltu ja siis sillä se ei niinkään ehkä paljon sitä, niin kuin sitä että minkään trauman tai semmoista käsittelyä. Toki niitäkin silloin aiemmin ehkä ollaan tehty, mutta enemmänkin vaan sillä tavalla, että mitä mä voin tehdä ja miten mä voin tehdä sen niin kuin mahdollisimman tehokkaasti nyt. Että ei siinä niin kuin jäädä sillä tavalla. Toki joskus on niin kuin paska fiilis, että joskus sitä käy läpi, mutta musta tuntuu, että mulla on niitä ihmisiä tosi paljon mun niin kuin just Aara tai joku tämmöinen, että mä pystyn puhumaan ja pystyn käymään semmoisen paskan päivän läpi monen kanssa. Mutta mulle tämä niinku just, no mentaalikohtaisesti on siinä hyvä esimerkki, että mun mielestä sen tehtävä kautta mun tehtävä ja meidän yhteistyö on sitä, että miten me tehostetaan enemmänkin mun tekemistä jäällä tai miten me tehostetaan mun kuntoutusta tai miten me tehostetaan sitä, että miten nyt mä oon pystynyt katsoa paljon filmiä, tiedätkö, esimerkiksi sillain. Niin paljon pystyy tekemään sitten sen tämänkin kuntoutuksen kanssa. Niin kehittää, että niin kehittää asioita, mihin sä et muuten keskittyisi niin paljon. Niin, ei ainakaan olisi aikaa, ja silloin niin kun sit kauden aikana sä katsot niitä omia vaihtoja, nyt on pystynyt niin aika siisti katsoa eri perspektiivistä ja näin. Mutta siis tosi paljon niin tämmöisten asioiden tehostamista ja ottanut semmoisia niin pikkuprojekteja, miten sit niin kehittää itseään niin tuommoisissa tietyissä asioissa. Mitä toi tehostaminen, selitä, mitä toi tehostaminen meinaa sulle, että sä oot pystynyt tehostamaan itseäsi? No ei siis sillä tavalla, että sä saat ehkä ne... Miten se nyt menisi? Saat itselle semmoisen niin kuin growth mindset tavallaan, että sillä niin kuin ehkä sen tekemistä ja sillä niin kuin toki itse tietoisuutta, sillä niin kuin nyt on ollut hyvä aika kanssa katsoa taaksepäin niin kuin aiempia onnistumisia ja sillä niin kuin oikeasti on aika paljon aikaa velloa omissa peleissään. Joo. Niin sillä että siinä mielessä se on ollut niin kuin kanssa hyvä, että on sitten voinut niin kuin aika paljon päässyt tutkiskelemaan just, että miltä jotkut tilanteet on tuntunut ja sillä ehkä kartoittanut paremmin, että mitä sitten haluaa tehdä, kun tulee takaisin. Toki niin sitten kun pääsee takaisin, niin, se, niin kuin, siinä on niin kuin hirveä prosessi muutenkin tulla takaisin kaiken tuon jälkeen. Mutta koetko sä, että sä siis niin kuin pystyt just kehittämään itseäsi niin kuin just uusilla osa-alueilla tai just niillä osa-alueilla, mihin sulla ei aikaa keskittyä? Niin sä pystyt oikeasti käyttämään tätä kuntoutumisvaihetta myös hyödyksi kehittymiselle, niin kuin jääkiekuntelua. Ehdottomasti. Kyllä mä oon pystynyt Green Biscuitiin, että se hioo kaikkea tämmöistä. Kärkikyniä tulossa. Kärkikyniä, joo, siis aivan ilmaveivi. Jäälämmöä tulkaa, että siitä on pehmet täällä sitten se ilmaveivi. Sitten seuraavan kerran, nyt jos sä teet ilmaveivi, niin tää on viral clip. Niin, no se on, joo, pitää kokeilla ainakin. Se on se Otto Karvisen ilmaveivi. Niin mihin me jäätiin? Me jäätiin, se lähti sitten tehostamisesta siitä, ja myös siitä, että miten sä pystyt vähän niin kuin kehittämään sun osa-alueita, mihin sä et yleensä oikein pystyisi. Niin, no siis, se toilottaa ihan sikana, siis niin kuin, minkä mä oon ostanut aika hyvin, mutta siis sillä ihan just pelien kattomisen. Et ei se pelkästään, sun psyykkinen valmentaja. Niin, että sillä just, se on niin kuin puskenut mua tosi kovasti nyt, kun on ollut tätä vapaa-aikaa, niin siihen suuntaan. Sillä voi lähteä niin kuin tosi detailiin, sä voit katsoa jonkun niinkin tylsän, kuin mitä hyökkää tulee laitaa pitkin ja sitten, että miten sä surffaat sen sinne kulmaan ja sitten kiilaat. Kaikki maila-asennot. Kaikki semmoiset, sä voit katsoa semmoisen 5 sekunnin pätkää ja kirjoitat vaikka 100 asiaa siitä. Joo. Niin kuin, sillä, että sä menet ihan niin kuin tosi detaili, mihin sä katot, miten sun ruumi, niin kuin nilkat kaikki, ja miten sä luet sen vastusta, ja miten se tilanne on kehittynyt, kaikki tämmöistä. Sitä voi tehdä noin, tai sitä voi katsoa sillä tavalla, niin kuin
mun mielestä on niin aika perille, miten HIFK on pelannut tällä hetkellä. Totta kai, kun on seurannut kaikkia, ei niinkään paljon näin treenejä, mutta sillä on niin tosi mielenkiinnon. Meillä on hyviä pelaajia, paljon yrittänyt oppia niiltä. Tosi niin hyviä pelaajia niin oikeasti yrittää oppia niiltä. Ja sitten sit, niin en mä tiedä, katsonut paljon lätkää, katsonut paljon niin eri tilanteita. Ja sitten sillä on niin vaan pysäyttänyt, kelannut taaksepäin jotain, mikä tuntuu mielenkiintoiselta. Kaisu, sä sanoit tuossa äsken, että growth mindsetista, ja toi growth mindset on Carol Dweck, on niin kuin tuon, onko hän keksinyt sen, mutta siis se growth mindsethan on semmoinen, että sä näet sun kehittymisen, että tai, mitä sä näet sun tämänhetkisen taidot kovan työn tuloksena, ja sellaisena, että sä pystyt kehittämään sua itseäsi. Growth mindsetin vastakohta on fixed mindset, missä sä et niinku suljet sun mielen kaikelta uudelta oppimiselta. Joo. Niin toi, kun sä sanoit sanan growth mindset, niin eli sun urheilupsykologi, tai siis toi psyykkinen valmentaja, niin no mä kyllä uskon, että sä oot itekin, sulla on toi growth mindset ollut aina, mutta se, että niinku pystyy nähdä ton loukkaantumisen semmoisenakin, että sieltä kasvaa noit kukki. Sille, että sen... No sen maan kanssa se on just, no joo, siis, no joo, kyllä, kyllä. Mutta se on vähän niin kuin, se on kans vähän pakko. On se pakko näin. Siis sitä mä meinasin sillä, että, kun, että jos on niitä huonoja päiviä tällain, niin ei siinä oikein, siis sä voit jäädä siihen tulee makaamaan tai sitten tai sitten se on niin kuin vaan kerättävä. Että tavallaan niin kuin tämä nyt on ollut niin perseestä, että kyllä tästä on pakko. Tavallaan niin kuin mä uskon siihen, että mikä on tosi optimistinen käsitys, mutta niin kuin, kyllä tähän joku syy täytyy olla siis sillä lailla, että on se sitten, että niin kuin, no jos ei muuta, niin aika kova nälkä tässä on pelata niin kuin, ja arvosta varmasti sitä mun ensimmäistä peliä, tiedätkö, ihan sata kertaa enemmän kuin sitten, niin kuin, jos mä olisin vaan pelannut tämän koko ajan. Että tavallaan kyllä niin kuin sillä niin kuin ihan järkyttävä määrä kiitollisuutta omaa ammattia ja sitä, että niin kauan kun mä saan sitä pelata, niin siis ihan uskomatonta lapsuuden unelma ja siis ihan superjuttu. Että sillä niin kuin, mutta että kyllä niin kuin, ihan niin kuin mitä tahansa, mä vaan uskon, että tästä on pakko niin kuin seurata jotain hyvää ja mä veikkaan, että se on aika lailla sit sun omasta, niin kuin mitä sä näet sen, niin sit se määrittelee, että mitä siitä tulee. Joo. Ja en mä nyt sano, että tämä tulee tekemään mua paremmaksi jääkiekkoilijaksi, mutta toivottavasti ainakin nälkäisemmäksi semmoiseksi, että niin kuin, tai jotain. Ja kuulostaa sieltä, että sulla on noussut arvostus lätkää kohtaa. On. Niin, joo, ja sitä, että sä saat oikeasti tehdä tätä sun työksesi ja uraksi. Niin kyllä. Se, että saat olla jäälläkin, luistella siellä jäällä, niin se arvostus sitä kohtaa, mitä on ottanut ennen itsestäänselvyytenä. Kyllä. Me otettiin Lauran kanssa viime podcastissa. Elämän itsestäänselvyytenä ottamisena. Kuinka me oikeasti me vittu otetaan näitä asioita itsestäänselvyytenä? Sekin lätkäpelaan, että sä meet joka päivä treeneihin ja pääset kilpailemaan ja kamppailla kavereiden kanssa, heittää jerrysiä pukukopissa. Sitten kun se otetaan pois, sä oot silleen, että ei hitse, mä oon ottanut tämän itsestäänselvyytenä. Niin, no joo. Ehkä se vähän pakosti otetaan itsestäänselvyytenä, mutta silloin sen tajuu oikeasti. Joo, just näin. Ja se loukkaantuminen siitä tavallaan upeutuu sen se tapahtuu näin tavallaan, että se niinku todellakin tulee, että se revitään se tavallaan noin pois. Että siinä on niinku, ja se, mä väitän, että tommoset on niinku, ura loppuu kuitenkin joskus, toivottavasti vasta niinku 40-vuotiaana. Mutta sillain niinku, kyllähän tää nyt pakottaakin sillain kans siihen niinku valmistautumaan sit kans siihen, että kyllä mä nyt varmaan tämän takia nyt 24-vuotiaana käynyt tämän läpi, niin sitten kun 40-vuotiaana, eikö vaan loppuu seura, niin sitten varmaan sitäkin kautta niin kuin valmiimpi tai sillä, että ehkä kans mä nyt oon oppinut sen rajallisuuden, että kun se voi olla tässä tavallaan, niin se on niin kuin tosi paljon nöyristänyt tämä kokemus sillä lailla. Nöyristänyt, vitsi, tuo on hyvin sanottu. Joo. Tuo on ihan sika hyvin sanottu, koska mä voin fiilaa aivan täysin, että silloin kun elämä lyö päin naamaa, niin kuin nyrkil, että siinä tulee nöyräksi. Niin, kyllä. Et sä olekaan tämän koko jutun kingi, että sä oot ihan koskematon. Niin, kyllä. Se on sika hieno sanottu nöyrästi. Sä sanoit tuossa äsken, että vähän niin kuin pystyy alkaa ymmärtää, että niin kuin elämässä siinä on niin kuin sivulla muutakin ja uran jälkeen elämä olemassa. Joo. Sä oot aloittanut, aloititko sä opis, pääsikö? Joo, niin Vaasan maisteri. Mutta se mä nyt sanoin, kun aletaan maisteriopinnoista tästä mitään käymään. Mutta siis sillä että
miten sanoisi, huomannut nyt kanssa, että kuin ehkä niinku, se on ehkä, jos mä jonkun niinku on, nyt puhun siihen sävyyn, että kaikki mennyt helvetin hyvin, niinku, ettei missään nimessä ole, tai siis sillä tosi hankalaa, ja siis sillä, että kyllä, niinku, kyllä tässä on niinku se lätkän poissaolo kyllä jättää tosi ison tyhjön, niinku ihan valtavan ison tyhjön. Ja vaikka mä sitä kuitenkin kuntoutan, pääsen olemaan hallilla näin, niin voi vaan kuvitella, kuinka vaikea, että olisi se ura lopettaa tai jotain. Että se on, niinku, se on siis ihan järkyttävän vaikea juttu. No sä tiedät paremmin, sä oot niinku luopunut siitä. Ja sillä ihan sama, vaikka et ole ammatiksi pelannut, niin kyllä sä oot kuitenkin niinku kasvanut sen kanssa tavallaan. Että kyllä se enemmän tai myöhemmin se tapahtuu, mutta siinä ei niinku, joo, nyt opiskelija näin, mutta kaikki ei yrittänyt eri virkettä, mutta siinä en ole kyllä onnistunut mitään niinku löytämään vielä siihen. Että se on ollut jännä homma, että ei ole kyllä, niin kuin kovasti on yrittänyt etsiä ja tällä, mutta ei ole kyllä mitään. Toki siinä on myös se, että mä oon tekemässä paluuta, mä oon koko ajan kuntoutunut, että mä menen sinne takaisin. Niin just. Mutta ei ole kyllä sillä lailla mitään, eihän mikään sille verran vertoja. Niin, niinpä. Kun tässä on ollut myös se, että sit, jos mä en pelaisi niin kuin kesät, niin sitten mä niin kuin pelaan golfia, mä pelaan tennistä, korista, futista, tai että mä kilpailen kaikessa koko ajan, ja mä urheilen, tietysti, kun se on niin iso osa, kuka minä olen. Ja DJ. Ja DJ-keikkoi, Sets Backyard. Veera, tästä on pakka saada rahaa. Joo, tästä pitää saada. Niin, no siis esimerkiksi DJ-hommat. Niin, kyllähän niitä on ihan kiva pyöritellä ja tällä, mutta ei sekään nyt, niinku, siitä saa, se on kiva, se on nättiä, mutta siis sillain ei sekään, niinku, ei se nyt niin nätti ole. Eikä sitä jaksa koko aikaa, niinku, kuunnella omaa paskaa. Mutta siis vitsi, kun mä oon aina puhunut tosta, että kun loppui se ura, niin kuinka on hukas? Sä sanoit tyhjiö. Mm. Niin se on oikein tyhjiö. Sulla on yhtäkkiä koko päivä vapaan. Sulla ei ole sitä rutiinia. Sulla ei päivittäisiä treenejä. Joo, just näin. Ja sit kun sä sanoit, että sä oot koittanut etsiä niitä kiksejä jostain muualta. Mä yritin tosi pitkään etsiä niitä kiksejä jostain muualta, jostain uudesta lajista, jostakin ulkoisesta asiasta. Mutta mulla kesti 2 vuotta siihen, vähän yli 2 vuotta. Että mä tajusin, että ehkä se ei löydykään heti jostain ulkoisesta jutusta, vaan se lähtee siitä, että miten sä elät sun nyt tätä päivästä elämää, mitä pieniä päätöksiä sä teet. Tää tuntuu merkitykselliseltä. No itse asiassa mä teen tämän päätöksen. Sillä tavalla sä alat rakentamaan merkityksellisillä päätöksillä merkityksellistä elämää. Ja kato, kun sä oot pelannut lätkää 21 vuotta. Me otettiin mitä, 4-vuotiaan? 3-4-vuotiaan? No niin, parikymmentä vuotta. Parikymmentä vuotta. 19 niin varmaan. Kelaa, että se merkitys tuohon lätkään on tullut 20 vuoden prosessin aikana. Sehän on ihan jäätävän kova merkitys. Että mun mielestä se on ihan mahdotonta löytää samanlaista merkitystä jostain uudesta asiasta. Sitten vaan pitää jotenkin koittaa lähteä rakentamaan sitä uutta. Joo, sitähän se on niinku nimenomaan rakentamista. Niin, kyllä. Rakentamista. Joo, ja se tyhjä on niinku ihan hyvä paikka olla. Tai tiedät, sillä niinku, sehän on ihan, voi kokeilla kaikkea. Eihän sitä niinku, sehän on aika itsestäänselvyys ehkä enemmänkin. Okei. Okay. Niin, no, mutta mun mielestä on ihan sikahieno, että sanoit, että tyhjä on hyvä paikka olla. Koska no, ajattelin, että jos sun niinku ura tai mikä tahansa vierää, niin kyllähän se automaattisesti siinä, niinku, jos sä oot seurustellut saman, jos sä oot seurustellut kenen tahansa kanssa ja sit sun arki muuttuu tavallaan, että sit ei katotakaan täällä enää Netflixiin, niin kyllähän siinäkin on tyhjö, jos se lähtee pois tai viedä pois tavallaan. Sitten se niinku, sit pikkuhiljaa rippeitä takaisin itsestä ja sit ohjaa se ehkä johonkin. Että. Yksi kysymys, mitä mä haluaisin kysyä, että mulla itsellä nyt niin kuin oman sen niin kuin lätkäuran jälkeen, niin mä tajusin, että mä olin kasvanut siihen, että mun oman, miten sen sanoisi, oman ihmisarvo perustui siihen, että miten jääkiekossa meni. Että jos mulla tuli hyvä peli, mä olin hyvä ihminen, jos tuli huono peli tai epäonnistuminen, coachi huutaa, niin mä olin huono ihminen. Joo. Niin miten, onko se, mä ehkä painotan sen takia, että tää on sun työ, koska onko siinä ero siinä, että se on työ ja sitten verrattuna nyt esimerkiksi niihin yliopisto- ja juniorisarja-aikoihin, kun sitä oikeasti pelattiin, onko se jotenkin ero? Ei. Okay. Mulle ei ole ollut. Mut siis, mun pointti tuossa, okay, sitten mä kysyn sitä tälleen, että ymmärräks. Siis mä meinaan sitä, että mä oon ollut niin ankaraittelinen niin kuin pienenä tavallaan. Ne. Et, ei raha tai semmoinen. Toki ei puhutakaan miljoonista, että ehkä sitten voi olla sillä, että jos sä oot NHL vai AHL, niin siinä voi aika niinku
erilainen paine olla. Ja. Mutta en mä tiedä, sitä on vaan niinku itse kriittinen niinku sille omalle pelille. Mä en ole ikinä kyllä sitä minkään muun semmoisen niinku tavallaan ulkopuolisen asian takia. Että kyllä pahin kriitikko on minä itse aina siinä pelissä. Joo, siinä pelissä, mutta siirtyykö toi lätkän onnistumiset ja epäonnistumiset ollenkaan sun niinku ihmisarvoon? Niinku ihan ihmisen? Liikaa. Siis, okei, okay, siis kerro lisää. No ei, mutta just sillä niinku, toi no just mitä sanoit, että jos sä pelaat niinku, mutta siis, että jos sä pelaat just hyvän pelin, niin sä oot ihan kuningas, tai se on semmoinen niinku, siis niin, sit kaikki voi mennä hyvin. Ja sit jos menee huonosti, niin sit sä voit olla vaikka himas kärttynen. Pahimmillaan se menee näin, tai sit sä oot niinku, että se kaikki niinku sun, mitä sä teet, niin sit jäällä tavallaan sit semmoinen saat niinku loppupäivä. Eihän se sillä saa mennä, että ehkä siinä mielessä tämä niinku just meinaat jotain hyvää, tästä pitää olla. Niin kyllä mä veikkaan, että enemmän nyt kun mä tuun takas, niin se on niinku, ei niinkään, että mikä se tulos on, vaan että sai tehdä sen. Nauttii tekemistä. Niin, että sillä aika, ja sitten kans kokemuksen kautta, musta tuntuu ainakin, meillä on niinku kokeneet jätkiä, jotka, että ne on niinku niin steady, niinku mekin ollaan niinku viime kaudella, kuin huonosti me meni oikeasti huonosti siinä alkukaudesta, ja sitten kun meni hyvin, niin sitten jotkut niinku meidän pelaajat, ei siis, niinku, että sä nää alkukauden otettu 15 käkättimään jätkä ollut kiikareilla, tai sitten jätkä tehnyt 10 peliä 8 maalia niinku ideana, niin ihan sama, tekee samat rutiinit, näyttää ihan samalta, hymyilee saman verran, on yhtä mukava, tai että sillä on steady. Niin toi on semmoinen, mikä niinku kaikkien pitäisi oppia, tai ainakin toivottavasti, ainakin toivon itselleni, että oppisin. Onko se nuorempaan pelaajan pystynyt ja nuoremmat kuin sinäkin pystynyt katsoa just ylöspäin noita? Todellakin. Just näkee sen tasaisuuden siinä. Todellakin, mutta kyllä mä sitten kanssa niinku nuorempi pelaaja kuin Roni Hirvonen, yksi kypsimmistä, ketä mä tiedän. Niin siis se on sillain niinku, se on mun mielestä tosi hyvä käsittelee tommosia kanssa. Okay. Siis sillain, että ei se ole niinkään se ikä, vaan että ihan miten sä niinku, mikä rooli se lätkällä on. Musta tuntuu, että se voi olla sit tosi toksinen rooli tavallaan lätkällä sun elämässä, jos se menee sillä, että se määrittää sen sun mun ihmisarvo. Mikä se on ollut mullakin. Niin se on ollut sulla, mutta miten sä oot en sano missään, jos mä olisin sit päässyt niinku eroon tai näin. Nyt eihän mä ole pelannut pitkään aikaa. Niin nyt taas kun ei pelaa, ja, niin kaikki menee sillain, siinä mielessä hyvin. Tai että, en mä tiedä, kokemuksen kautta sit armollisuuden vaan. Ja sitten se mental coach on ollut siinä ihan ehdottoman niinku hyvä tavallaan, että tavallaan miten kaikki lähestyy ja niinku miten hyvää tai huonoa peliä lähestyy. Ja just sen, että se kumpi tahansa on, niin sit sekin kuuluu siihen asiaan. Että enemmänkin ei ehkä mä sanoisin, että ei oleta mitään, vaan kaikkien ajan energian käyttää niinku valmistautumiseen. Tiedätkö, mitä meinaa, että aina niinku, jos just sä oletat, että sä pelaat hyvän pelin tai näin, niin sitten se ero siinä sun oletuksissa ja sitten siinä itse sun teoissa, niin sitten se gappi, jos se on niinku tosi iso se ero, niin sitten se sitten vituttaa. Mutta sitten taas, jos niinku oletukset on alhaalta, ei mitään niinku parhaimmillaan niinku tavallaan flowssa on, niin sitten sä otat kaiken, miten se menee ja oot tavallaan vaan valmistautunut ja sillä niinku sen aika kaikki menee siihen, energia menee siihen, että niinku sen itse pelaamiseen. Asioihin, mihin sä voit itse kontrolloida. Siis just näin. Just näin. Niin, yksi kysymys, mikä mua kiehtoo kysyä tässä on, että miten sun suhtautuminen loukkaantumisiin on muuttunut näiden vuosien aikana? Onko sun suhtautuminen, onko sun näkökulma muuttunut loukkaantumisia kohtaan? En tiedä. Siis jos mä ulkoapäin, jos mä jonkun muun tilannet kattoisin, niin kuin, että jos käynyt saman kuin minä läpi, niin mä olisin varmaan se, että ei vittu, se on siinä. Että sillä lailla. Ja nyt tässä seistää ja niin kuin hyvä meininki päällä. Että ei ole mitään hätää tavallaan niin kuin siihen suhteen mulla. Tai on kova luotto itteesi ja niin kuin näin. Mutta en mä tiedä, ehkä vaan se, että se kuuluu osaksi sitä niin. Ja en mä nyt tiennyt niin kuin tässä ikinä, että miten mä nyt sanoisin. Ehkä enemmän sillä lailla, että kuin tärkeää on pysyä terveenä, on niin kuin, se on ihan elintärkeä juttu. Katsoo nyt vaikka jotain jääskääkin, kun se on pysynyt hetkenkin terveenä, niin nythän se, niin kuin, mistä se on saanut tuon niin yhtäkkiä kultat suipu päässä ja tällä. Onko se nyt? No ei se nyt ole, mutta sillä niin kuin viime kaudella oli pitkä aikaa. Ja
just maajoukkoja ja kaikki tämmöiset. Mutta eihän se, niinku, se on ollut ajan kysymys, mutta kun sitten se on aina niinku loukkaantunut näin, niin tavallaan, että et se on tärkeää, että pysyt terveenä. Sä sanoit, okei, sä sanoit tosi hyvin tuossa sen, että sun suhtautuminen loukkaantumiseen ei ole ehkä hirveästi muuttunut, mutta sun suhtautuminen terveyteen on muuttunut. Että sä oot alkanut arvostaa sitä terveyttä ja painottaa, että kuinka iso osa sen ylläpitämisellä on urheilijan elämässä. Kyllä, kyllä. Okei, tuo on ihan pieni näkökulmaero, perspektiivivaihto, mutta niinku, just silleen, että kun sä oot terve, niin miten sä pystyt ylläpitämään sitä terveyttä ja just optimoida sitä terveyttä sitä sun suoritusta varten. Siis just näin. Just näin. Ja se niinku just tosi monet vanhat pelaajat on niinku huomaa, että miksi ne pystyy pelaamaan vähän niinku pidempään aikaa, niin kyllä ne pitää niinku niin hyvää huolta niiden keostaa. Sitten totta kai ei ne käy iltapäivän jäällä enää tai sillä, että sitten ne huilaa, kun on pakko ja tällä, mutta ne on niinku kyskyy, ne on ammattiurheilijoita ja niinku oikeasti hyvin pitää kropasta huolta. Joo. Okei. Mulla on nyt ihan blankki, mutta... Aika hyvin ei hostannut tätä. No ihan hyvin, mutta mä odotin sen, mulla oli siis podcast-kirja, mihin mä kirjoitan niin kuin näistä vieraista kaikkea. Sellaisia kysymyksiä, mitä... Yksi kysymys, mitä mä haluaisin kysyä sulta, Kassu, on, että onko sun loukkaantumisten aikana, niin onko sä löytänyt... No, kun me just tästä puhuttiin, että onko sä löytänyt jotain uutta intohimoa, mutta onko sä löytänyt jotain uutta harrastusta tai jotain uutta sellaista aihetta, mikä on tuolla vapaa-ajalla silleen tullut vastaan nyt? No, niin DJ-juttuja mä tein aika paljon. Pyörittelen kiekkoja tuossa noin niin viime talven etenkin. Se menee aika aalloittain. Sitten joskus mä, niin kuin, yhdessä vaiheessa mä luin tosi paljon kirjoja. Nyt mä teen kouluhommia, ne on aika hanurista kyllä rehellisesti, mutta siis niin kuin ne nyt, se on muuten hyvä juttu, että jos on loukissa, niin pitää mun mielestä koulu ihan huikea, koska sä vähän kaipaatkin jotain, että se on niin kuin vähän perseistä. Se tekee ihan hyvää, että on joku niin kuin vähän semmoista. Sitten oikeasti, jos sä kuuntelutat vaikka 3 tuntia päivässä ja sitten sulla on loput 21 vapaata, niin kyllä se on, niin kuin, se on karsea tilanne. niin kuin, pakko keksiä jotain muuta, mutta en mä tiedä mitä. En ole keksinyt mitään sen suurempaa. Mutta siis toi on ihan mieltä, että onko moni liigapelaaja sellainen, että ne opiskelee siinä sivulla? Kyllä niitä on mun mielestä koko ajan enemmän. Joo, on oikeasti. Toki eihän se nyt ei mikään mene niin helposti kuin meni Jenkeissä tavallaan just meillä se yliopisto. Kaikki, se olisi helppo, jos koko jengi tekisi se kaikki aikataulut olisi räätälöity sillä lailla. Niin. Mutta kyllä tuossa on, niin kun, mä en ole ikin pelannut oikein pleikkaa tai mitään tämmöistä. Saatika sitten oikeasti seurannut hirveästi. En mä seuraa niin muita urheilulajeja ihan karseen paljon tai mitään. Et ei ole sillä lailla, niin kun, en ole semmoista mitään kyllä intohimoa, en ole just löytänyt. Mutta nyt, että sä pystyt käyttämään tuon ajan sitten oikeasti produktiiviseen juttuun, eli opiskeluun. No joo, mutta nyt aika vähän sitä käytän. Joo, ja se on Vaasan yliopistossa vai? Joo. Mitä sä opiskelet siellä? Tekninen viestintä. Tekninen viestintä, toi kuulostaa kyllä hyvältä. On, ja siis voi suositella kaikille. Okei. Onko sinulla yhtään läsnäolo opintoa muuten siellä? Ei, se on just se on sen takia hainkin siihen, kun en mihinkään muun päässyt. Ja sitten toisena, niin mihin se jäätiin? Se on vaan se yliopisto, että sä et muihin päässyt. Et sen takia siihen kannattaa mennä. Tekniikasta kannattaa, se on aika lailla just, että miksi siihen kannattaa. Mutta siinä tulee semmoinen hyvä balanssi lätkänkin ohelle. Joo, mutta siis mä nyt oon vaan yhdellä kurssilla. Ei ole läsnäolopakkoa, sitä sä kysyt. Että se on niinku sen takia sen niinku just haijana, että se on etätutkinto. Mutta katsotaan nyt enemmänkin sillä lailla just, että jos tää nyt julkaistaan tässä. Kyllä tämä julkaistaan, niin tämä on siis ihan oikea tutkinto. ihan mieltä. Ihan siis yhdellä kurssin nyt on vaan, ei ole sillain, kyllä mä sen ajan niin valmistuu, sen ajan kyllä maisteri ajan tehdä, mutta se mikä aikataulu, niin en tiedä. Mä ajattelin, että ainakin yksi kurssi per jakso, ihan minimi. Joo. Se on tosi vähän, mutta siis sillä se nyt on ihan minimi.
Eipä tässä ole sillä mikään kiire nyt, kun aikoo kuitenkin pelata. Niin. Joo. No mitäs nyt, mennään nyt niin kuin tähän päivään, niin sulla on nytten aika lailla, jos jaetaan vaikka tämä kuntoutus niin kuin kolmanneksiin, tai vaikka mihin sitä voi jakaa, niin eikö sä ole aika lähestyä, 8 viikon päästä pystyy sitten alkaa lähestyä jo pelikuntoon? Niin, niin. No katsotaan sitä mä, no jos jotain on oppinut kanssa sillä niin. Niin kuin, ja just yrittää pitää niin kuin mielen steadynä, ettei lähde niin kuin too high tai low, koska no just se mä en halua myöskään laittaa mitään päivämäärää sille, koska sit jos se ei ole valmis silloin, niin en mä sit halua niin kuin pakottaa. Mä pelaan sit, kun se on valmis ja sit, kun siitä niin kuin tavallaan tuntuu, mutta nyt se on, niin kuin, se on kehittynyt siihen suuntaan, että varmaan 2 kuukauden päästä voisi pelata. Come on. Mitä fiiliksi toi herättää? Kun sä et ole nyt melkein pelannut vuoteen, sulla on ollut 3 nivusleikkausta. Joo, tai nivus ja alavatsa. Niin, yksi niistä on aika pieni, mutta joo. No, mä uskon sitten, kun se tapahtuu. Joo. Tai sillä lailla. Mutta niin siis se motivoi ihan hirveästi, ja siis sen takia tässä nyt oikeasti tehdään tosi paljon hommia. Joo. Näin, mutta aika lailla niinku on niinku tässä vaan. Tai siinä, niinku, että ei ole siellä vielä. Mä veikkaan, että sitten kun se rupeaa realistisoitua siitä, että mä oon jenkinkaan treeneissä ja pääsen kamppailemaan, ja sitten kun se rupeaa tuntua hyvältä, niin sitten niinku, sit se game mode menee päälle. Mutta nyt vasta alkanut luistelemaan, että sillä nyt tässä on tosi maltilla pitää rakentaa se niinku, luistelukunto kautta se spurttinopeus ja semmoinen niinku, kestävyys siihen. Että. Ne. Joo. Pitäis muutama haluaa tietää susta, koska on tällä. Pitäisikö meidän kysellä äijästä sitten jotain? No anna kysy vaan. Puhuiko mä oon tässä huomannut, niin, että sä oot röyhtäillyt pari kertaa tämän aikaa. Mä otin Kassun kanssa syömässä semmoisessa, mikä se mielestä, semmoinen kunno, se on se mättöbuffa vähän. Mättöbuffa, se oli kyllä hyvä, kanariisi. Niin sä oot muutaman kerran siirtänyt tämän mikki silleen, että jotkut johtunut röyhtäillyt. Aika gross. Ei, mutta kysy vaan, jos sulla on jotain kysyttävää, koska mulla kerron nyt ajan kuitenkin podcastissa tässä ollaan, niin kysyt kaiken muilta, mutta tavallaan mikä sun story, minkä takia sä oot nyt, miksi sä teet tätä podcastia tavallaan? Onko tämän podcastin teema nyt koko ajan niin nämä vähän niin kuin loukkaantumiset tai semmoista vastoinkäymiset? Mm-hmm. Onko tämä vaan, haluatko jutella vaan niin siistille tyypeille vai onko se Joe Rogan, ettei oikein mitään ja vaan tulee tekemään miljoonia vai? No kun me haettiin tänään Iso-Omenalle, tai mä ajoin näkee sua sinne syömään lounasta, kun tultiin tänne, niin mä just pohdin tätä kysymystä, että niin kuin, mä nyt selvästi stressaan tästä vähän liikaa ehkä. Mä haluan totta kai, että asiat hoidetaan hyvin, koska se on, miten mä teen kaikkia asioita. Mutta mua inspiroi itteeni tavata ihmisiä, ketkä on käynyt läpi vaikeita aikoja ja pystynyt oppimaan niistä jotain ja oppinut sellaisia. Niin kuin se, miten ne kantaa itteensä niiden vastoinkäymisten jälkeen, niin Juman kautta se on inspiroiva. Siis Juman kautta me joka ikinen voidaan oppia tollaisista ihmisistä ja tuoda omaan elämään sellaista arvostusta, niin kuin säkin oot sanonut tällä hetken kautta. Niin. Sulla on noussut tämän vastoinkäymisten kautta arvostusta sun uraa kohtaan. Se, että sä pääset oikeasti pelaamaan tätä elämäksi, niin kuin elätykseksi. Joo. Mutta tällä hetkellä kiinnostaa tämä eka kausi, ajatukset sanoiksi, eka kausi podcast, niin jutella ihmisille, keillä on niin kuin inspiroivia tarinoita, ketkä on käynyt läpi niin kuin vaikeaa aikaa, mutta samaan aikaan ylpeitä siitä ja selvästi haluaa osoittaa, että niistäkin voi oppia. Joo. Mikä sitten tavallaan, niin kuin, kyllähän, siis no mä tiedän nyt sun storin tavallaan, tai veikkaa, että minkä takia sä oot ehkä tällä niinku hommalle päätynyt, mutta johtaako tämä kaikki niinku siihen sun ison lonkka-operaation tavallaan lätkäloppumiseen ja sitten niinku tavallaan ei urheilupsykologia, vaan niinku mentaalivalmennuksen opiskeluun, niin onko tämä kaikki osa niinku tavallaan sitä kokonaisuutta, onko tämä sitä omaa, tavallaan sen, minkä paskan sä oot joutunut läpikäymään, niin onko tämä vähän niinku siihen liittyvää? Tiedätkö, mä tykkään sanasta soljua. Soljuminen. Soljuminen on semmoista, että miten mä ymmärrän sen, että jos sä laitat vettä menee alamäkeen,
Joo. Niin sitten se soljuu, vesi soljuu. Se löytää tietä ja se niinku menee, se vaan soljuu hyvin siihen suuntaan. Joo. Niin mä oon alkanut miettiä mun niinku menneisyyttä, niinku, että loukkaantumisia mua kiehtoo ihmisen mieli. Sitten kun äiti sanoi, että Jyväskylässä olisi tollainen niinku liikka, urheilupsyka, hommeli, ohjelma, kissakarvaa sillä lailla. Niin mä tajusin, että mä voin tehdä päätöksiä mun menneisyydestä, ja mitkä tuntuu nyt oikealta, että se homma niinku soljuu sieltä eteenpäin tästä. Joo. Ja kun mä tykkään itse puhua niinku asioista, mä tykkään tavata ihmisiä, jakaa ajatuksia niiden kanssa. Kyllä. Niin ajatukset sanoiksi podcasti, niin mä tajusin, että tämähän soljuu hyvin tämän mun jutun kanssa, mitä mulla on, minkä kokemuksen läpi mä oon mennyt, niin. Ja mitä mä haluan nyt tehdä. Kyllä. Sana soljuu, mä tykkään siitä vaan. No niin, hyvä. Se on niinku kiva. Mutta se kaikki lähti siitä, että just et vedettiin pois siitä lätkästä. Ja niin kun se oli ollut se elämä. Niin mulle vaan tulee vielä sun vastakäymisestä. Mikä? Sun vastakäymisestä sun story, kun sä käytet eka paskallisen leikkauksen jälkeen. Siinä on ollut iso vastoinkäyminen kyllä. Siinä on ollut oikeasti paha. Ihan oikeasti paha. Pitääkö se käydä? Ei tarvi. Mut mikä sanotaan, että jos sä 6 päivää makaat siinä sairaalan sängyllä, niin siellä hommat alkaa vähän purissa. Kävitkö suihkulla heti sen jälkeen? Suihkussa? Kävin. Toivottavasti ainakin. Kävin. Mutta mun itse asiassa... Kauan sul meni siinä palautumisessa? Pelasitko sen jälkeen, sen operaation jälkeen? Pelasin ekan leikkauksen jälkeen. Tehtiinkö sulla pari niitä vai? Mulla tehtiin eka täystysleikkaus sophomore-vuon syksyllä. Pelasin kevään. Joo. Juniorivuosi kokonaan veksi. Ja sitten vielä kolmas leikkaus senior-vuoden kesällä. Okei. Okay. Ja sitten se oli niinku siinä. Oliko se iso? Iso oli siinä juniorivuosi, kun mä olin kokonaan pois. Okei. Okay. Mut mä kyllä sanon, että siinä alkoi kolmannen leikkauksen jälkeen, niin... Miten se sanoisi, semmoinen vähän niin kuin kisaväsymys tai joku semmoinen iski. Yliopistossa on kumminkin semmoinen tietty aika, missä saat vaan olla siellä. Joo, niin kyllä. Mä olin silleen, mä muistan, mä olin siellä jäällä ja kaikki ne vuodet, mitä mä olin tehnyt töitä sen eteen, niin ne oli oikeasti poissa. Mä olin ihan kuin veltto paska, kun mä luistelin siellä. Joo. Niin siinä oli semmoinen, ja se arpikudos sattui, niin se päätös oli vaan tuntuva jotenkin fiksuun. En mä sano, että... Se oli vaikeeta luistella, mutta siinä käy syvissä vesissä, niin kuin sä sanoit. Joo, kyllä. Mutta niistä oppii oikeasti. Joo. Miten niistä oppii? Niin se on growth mindsetin avulla. Meillä kaikilla on growth mindset. Kaikilla on se. Se on niin kuin, että kumpaa sä ruokit mun mielestä vaan. Mutta sen mä niin kuin, haluan kanssa sitä kyllä painottaa, että en mä nyt tiedä, kuulostaako mä tässä semmoiselta ihan niin kuin... David Gogginsilta, että tässä ei niin kuin ikin tule mitään, mutta et se ei missään nimessä ole mennyt sillä lailla itsellä. Siis sillä että, mut kyllä mä niin kuin, että se on niin kuin, sitä mä meinasin synkää pilveä, että tavallaan musta tuntuu siinä koko ajan se valinta, että niitä niin kuin, joskus saat vähän flowta siihen sun elämään tavallaan. Nyt sitä vasten niin koko ajan joutuu tavallaan niin kuin joka päivästä käristetysti, joka päivästä tässä loukkaantumisen aikana tuntuu, että siitä joutuu vähän niin kuin taistelemaan siitä, niinku hyvästä fiiliksestä tai semmoisesta, niinku, että se on vähän niinku vielä sitä, että siinä mielessä toki, että jos lätkä niinku kokonaan lopettaisiin, niin sitten siitä olisi varmaan helppo päästä irti, ehkä, en tiedä, mutta nyt kun tavallaan mä oon niin skenessä mukana ja haluan mennä sinne takaisin, niin, ja sitten just niin kuin sanottu, mun ammatti on tällä hetkellä tullut takaisin jääkiekkoilaksi, niin se on niinku se, että onhan se niinku aika... Se on haastava niin kuin ajatusmallikin olla, tai sillä lailla. Joo. Niin siis jääkiekko on sun työ vai? Ei ole käynyt tää läpi 10. Pelaa lätkää. Kuntoutu. Tää on hauska juttu kanssa, kun sä sanoit, että mä teen itse asiassa vlogia joka päivästä, kun mä tapaan podcast-vieraan. Ja mä oon nyt tänään aamulla tehnyt vähän sellaista vlogia. Ja sitten tässä, kun aamulla laittelin tätä paikkaa pystyyn, niin sanoin kameralle, että mulla on tänään ihan vittumoinen aivosumu. Joo. Niin kuin jotenkin semmoinen aivosumma, että mä en tiedä johtuiko siitä Tampereen keisestä, kun mä oltiin nyt viikonloppu siellä. Joo. Mutta siis huonoja yöunia. Se ryyppäämässä vai? No siis huonoja yöunia on ollut takana. Niin mikä keissi se oli? Tultiin katsoa teidän peliä Ilvestä vastaan. Ai niin. Niin. Eikö tässä saa puhua ryyppäämisestä? Kyllä, siis kyllä, mutta kun se vaan...
Niin. No niin. Saa, mutta siis se vaikuttaa yöuniin. Mulla koko viikko menee suunnilleen pilalle. Joo. Mä oon alkanut huomaa. Moi rapujulat lauantaina. Ai oli? oli. Herranen aika. Mä tunnen siis edelleen. Niin kuin... Sen takia mä varmaan sanon tässä näin, että se on synkkä pilvi. Se on oikeastaan päivän päästä jotain 3 päivän krapulaa vastaan tässä vaiheessa. Sen... Oikeasti mennyt ihan hyvin tässä. Mut niin, siinä vlogissa sanoin, että se on itse asiassa meidän ihmisillä joka päivä se taito, että jos on paskapäivä, niin sulla on loppujen lopuksi se taito, että annaksä sen pilata sun ihan koko päivän. Se on ihan fine, että tulee paskoja päiviä ja se on inhimillistä, mutta me voidaan vaikuttaa siihen meidän suhtautumiseen. Siihen, että jos väsyttää aamulla, on semmoinen aivosumu, niin kuin ei ole hyvä. Mä itse asiassa istuin tässä ja mä tajusin, että miten valitettavaa mulla on. Mulla on tulossa Kassu tänään tänne mun podcast-studioon. Ensimmäinen kerta nautetaan tässä studiossa. Ja mä tässä niin kuin voivottelen, että mulla on vähän aivosumma ja vähän väsyttää. Ja mä sanoin siihen vlogiin, että ei mitään, kahvia naamaa ja nyt innoissaan tästä podcastista. Joo, ja tälleen oikeasti meillä on se mahdollisuus kääntää se päivä. Me ei anneta sen niin kuin ottaa ihan kokonaan meistä valtaisen pilven. Se voi olla siinä, mutta samaan aikaan me voidaan tuoda positiivisia asioita siitä päivästä myös esille ja nauttia niistä. Joo. Ja jotkut on vaan sitten niin pahempia. Jotkut on pahempia. Joo, se ei. Niin ideaalisesti toimii, mutta et just ei se niin kuin aina mene noin. Joo. Mutta sun on pakko yrittää, sanotaan näin. Niin. Sekin merkkaa ainakin jotain. Eikö vaan niin kuin sillä lailla? Sekin, että vaikka käy tuossa ulkona. Niin, niin kuin sä teet jotain vaan itses vuoksi ehkä. Niin. Eiks vaan? Joo. Älä jää tule makaamaan. Joo, älä jää tule makaamaan, mutta muista, että on myös, sä voit löytää niitä pieniä positiivisia hetkiä siitä päivästä. Mä uskon aivan täysin siihen. Ei, mutta samaan aikaan se ei ole semmoista mindsettiä, että ignorataa, että on negatiivista. Joo. Ei. Vaan se on, että tiedostetaan, että nyt on paskaa. Mutta samaan aikaan, jos tulee joku positiivinen asia esille, kuten että sä oot nyt tässä podcast-studiossa, niin juman kautta siitä saa nauttia. Joo. Mutta just niin kuulin sun siitä viime vierasta, että se olisi kiva päästä kuuntelemaan kanssa se podi. Tai aika pienet tuntuu niin kaikki omat asiat just siihen verrattuna. Tai sillä lailla, että siinä on niin kuin, siinä oikeasti joku, jolta niin pitää oppia. Tai sillä lailla, niin että mitä sä kerroit hänen elämäasenteestaan ja näin. Niin se on mutta et niin kuin... En mä tiedä, kai siinä käy mitään muut vaihtoehtoa ole, kuin kumpaan lähtee, mutta toi on niin inspiroiva tarina, minkä kerroit, että niin kuin ihan uskomaton juttu. Että. Mutta tämä on tämän podcastin tarkoitus, että jaetaan inspiroivia tarinoita suuremmalle yleisölle, kuuntelijoille, koska noista vastoinkäymisestä voi oikeasti oppia semmoisia viisauksia, mitä ei niin kuin normaalisti semmoiselle smooth ridingille oppisi. Niin, kyllä. Ja sitten tämän podcastin slogan ihan on, että jos puhuminen ei natsaa, niin kuuntelu voi jeesaa. Joo. Niin jos tyypit ei halua, ei oikein uskalla mennä puhumaan jollekin, kun on huono fiilis, niin näiden tarinoiden avulla sä voit saada vähän vertaistukea. Tyypit on käynyt paskalla niin, läpi. Niin, kyllä. Et niistä päästään kyllä läpi. Joo, että se oli, mä muistan kanssa tuo oma niinku... en mä siis löydä jotain vaan podcasteja. Just kun mä sanon, että vanhat pelaajat on puhunut niiden niin niivusvaivoista. Niin tavallaan sit luki ja sit kuunteli kautta, niin kuunteli, joku podcastikin puhui jostain, jolla oli ollut sama vaiva. Niin sit kun se kuvaili, että miten, niin kuin, miten miltä siis niin kuin hänestä on tuntunut, just kuin pitkään se niin kuin oli kipeänä. Kun ei se nyt ole, siis sä pelaat kivuilla, mutta sit se niin kuin, ei se nyt ole mikään se, mutta sä et pystyisi pelaamaan tavallaan. Niin. Ja just sillä, että se niin... tismalleen samanlaiset välissä tuntuu tuolla ja täällä ja tällä, niin sitten se on kiva, että joku toinenkin on käynyt sen niin kuin tismalleen saman jutun läpi, niin mä huomasin, että siitä, se kyllä antoi mulle niin kuin paljon voimaa. Eli podcastit ja tolleen samantyylisten tarinoiden kuunteleminen. Niin, kyllä. Antoi sulle just todellakin. Ja sit joskus, kun kaivas oikeasti niin kuin perkelettä, niin, koska ne. Sitäkin on kaivannut, niin kuin oikeasti kaivaa syvältä, niin sitten joku David Goggins siihen, niin eihän siis se toimii ihan toimii kuin junan vessa. Että joo, tai sitten katsoi Nordic Beast-videon. Niitä mä en ole nähnyt, mutta ne on varmasti joo. Siis tämä on nyt ihan kaikkea. Kovassa kunnossa ainakin, mutta. Joo, mut
Joo, ja sitten nekin tulee vaiheittain. Välillä, joo, on kirja, välillä tulee semmoinen ryöppä, että nyt mä haluan lukea kirjoja. Sitten välillä tulee, että ei todellakaan, joo, että nyt mä haluan vaan olla hiljaisuudessa. Sitten tulee podcastit. Eli noita mahdollisuuksia löytää sellaista tukea on niin monenlaisia. Sun pitää vaan löytää tavat, millä sä niinku, mikä sopisi sulle just tällä hetkellä. Niin, kyllä. Joo. Ja sitten ei tarvitse pakottaa. Ei myöskään todellakaan tarvitse pakottaa. Et jos sulla on huono olo, niin se ei mennä sitä, että nyt mun pitää tehdä itselleni parempi olo. Se on ihan fine myös. Tajuta, että nyt on vaan paskaa. Ei se mitään. Mutta tajuta, että kyllä se siitä myös lähtee. Niin joo. Ehkä tuolla, että ei tarvi hätäillä sitä tavallaan. Ehkä se on. Kyllähän sitä välillä hätäilee. Välillä kaikki nämä, mitä puhutaan, niin menee ihan päin peristä. Niin, ja mun mummi sanoo silloin sanonta, että kyllä se siitä iloksi vielä muuttuu. Aina kun mulla oli jotain ongelmia, ja mummi on kuullut siitä, niin sit mummi aina jotenkin vaan naurahtaa, vaikka se on mulle ihan kuoleman vakava juttu. Mummi aina vaan, että kyllä se siitä iloksi vielä muuttuu. Mä aina miettinyt, niin mitä sä meinaat? Mut sit se on vaan viisautta elämän kautta opittu. Niin, kyllä. Just näin. Et kuuntelee just... Kuuntelee ihmisiä, ketkä on käynyt elämää läpi ja vähän pohtinut sitä myös. Kyllä. Mä sanoisin, että Kasper, kiitos tästä. Nyt ihan oikeasti voidaan kätellä itse asiassa, koska... Mulla on niin limasta tää käsi. Joo. Se on sulla pitänyt vittu. Kissan paskas. Niin kuin mä sanoin, että podcastin alussa, me ollaan Kassun kanssa monia keskustelua vaihdettu, ja aina ollaan jotenkin tullut siihen päätökseen, että mitä tässä tapahtuisi, jos laittaisi mikit meidän naama eteen. Ja mä oon oikeasti, Kassu, tää tuo tosi paljon motivaatiota mulle tällä hetkellä, koska mitä se vaati? Se vaati vaan se askel, että hankki ne mikit. No joo, äijä, kyllä, siis joo, siis tosi ylpeä, siis hyvä, tää on rohkeeta duunia, mitä sä teet, ei todellakaan mitään takuita, tai ei tässä ole kukaan sponssaamassa vielä, että tää on sun kotistudio näin. Niin, tosi rohkeeta, niin arvostan sitä aina. Arvostan, kun joku uskaltaa yrittää, niin sanotaan näin. Katsotaan, mihin se tulee menee, ja jos pystyn ikinä olla avuksi, niin totta kai täällä ollaan. Yksi kysymys vielä, mitä mä kysyn joka vieraalta podcastin lopussa, on, että jos sä pystyisit, sanotaan nyt nämä sun 3 nivusvatsaleikkausta, jos sä pystyisit mennä päivä ennen kuin sun ensimmäinen leikkaus tuli vastaan, nyt kun sä oot käynyt tämän prosessin läpi, tai sä oot tullut tähän asti, mikä olisi yksi neuvo, minkä sä antaisit itsellesi ennen kuin sä meet siihen ekaan leikkaukseen? No siis ihan malttia ja sitten niin kuin malttia. Malttia. Ihan vaan malttia. Siis sillä että pitäisi vaan niin kuin, malttia, rauhassa, hirveä kiire. Siis mullakin niin kiirehtinyt koko ajan. Niin nyt kun on tavallaan niin kuin, on mennyt niin perkeleen pitkään, että niin kuin, tiedätkö, tavallaan luovuttanut sen suhteen, että sitten vaan antanut sillä että kun se tulee kuntoon, sitten kun se tulee kuntoon. Joo. Että just ei yritä niinku väkisin päästä johonkin aikaan, niin ainakin sillä on elämä helpottunut niinku mulle. Mm. Että sillä on niinku vähän rauhaa, malttia, hirveästi armoa ja sitten yrittää vaan löytää se jonkun hiton mielenkiinnon jonkun toisen. Niinku. No niin. Hieno vastaus. Aivan mieletön vastaus. Hei, Kasper Kotkansalo, IFK, liigapuolustaja ja... Nytten isosti sanon, että kun Kasper tekee debyyttiinsä takaisin, niin tyypit katsomaan sitä peliä, kyllä. Sillä siellä on henkilö, siellä on pelaaja, joka arvostaa siellä jäällä olemista aivan uudella tasolla. Kyllä. Mikäs on sun poistumisbiisi? No, haluatko sä laittaa joku poistumisbiisi tähän? Mikä? Mä en ole itse asiassa näitä editoinut vielä sillä, että introbiisi mulla on, mutta... Mikä sun intro? Se on semmoinen spessu intro, mutta Kasper laittaa nyt Spotify selvästi jotain. Näin kuviin, näin tunnelmiin. Kiitos. Häivytyksellä.